Hei taas kaikille ja tervetuloa Kalifornian rikosmysteerien pariin. Mun nimi on Pinja Mari. Jos oot uusi kanavalla, niin tämä kanava keskittyy lähinnä siis Kaliforniassa tapahtuneisiin true crime-tapauksiin. Joskus tulee kaiken näköisiä ekstra-videoita ihan vaan täällä elämästä Kaliforniasta, kuten varmasti moni teistä jo tilaajista tietää. Eli jos tällaiset aiheet kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä kanavaa. Muista laittaa myös ilmoitukset päälle, niin tiedät aina, milloin muuta tulee uusi video. Useimmiten se on ollut keskiviikkoisin kello 6 aamulla ja välillä tulee kaiken näköisiä ekstra videoita ja sen lisäksi mä päivitän aika aktiivisesti ähm, tota mun, mikä toi on? yhteisövälisivua, minne tulee kaiken näköistä muuta informaatiota ja sen lisäksi mä pidän aina välillä livejä. Nyt kesän aikana en ole pitänyt livejä, mutta tarkoitus olisi syksyllä tai niin kuin tässä kuussa aloittaa taas liveily, niin jos sulla on ilmoitukset päällä, niin sun pitäisi saada niistäkin ilmoitus, niin pysyt aina mukana. Tämän päivän aihetta oltiin toivottu. Kyseessä on siis 1800-luvulla tapahtunut tämmöinen villilännen tapaus, eli ruumita tulee oikealla ja vasemmalla. Parautukaa siihen. Myös Zorro on jonkin verran ilmeisesti saanut innoitustaan tästä päivämme kamalasta murhamiehestä. Keskustellaan siitä videon lopussa, että miksi ja miten. Mutta tätä kanavaa ja jonkin aikaa seuranneet ihmiset ja muutenkin Yhdysvaltojen historiaa tuntevat ihmiset todennäköisesti tietää, että Kalifornia on aikoinaan siis ollut osa Meksikoa. Alueet, jotka tunnetaan nykyään siis Kalifornian, Nevadan, Utahin, Arizonan, Uuden-Meksikon, Coloradon ja Wyomingin alueena luovutettiin siis Meksikolta Yhdysvalloille, Yhdysvaltojen ja Meksikon välisen sodan jälkeen vuonna 1848. Ja kun sitten samana vuonna Kaliforniasta löydettiin kultaa, niin sehän sai ihmisten päät aivan sekaisin. Sekä tuolta Yhdysvaltojen itärannikolta että muualtakin maailmasta siis alkoi syöksyä ihmisiä tänne uudelleen löydetylle länsirannikolle etsimään kultaa. Niin siis äh, ihan Yhdysvaltojen sisältä, kun myös Meksikosta ja jopa Kiinasta tuli, tuli ihmisiä tänne. Ja tämän Meksikon taustansa vuoksi monet kalifornialaiset kaupungit, kuten esimerkiksi Los Angeles, San Francisco, San Diego, San Jose, Santa Barbara, San Bernardino, Sacramento, ne on kaikki siis espanjankielisiä nimiä. Ne on alkuperäisnimiä, jotka ovat olleet jo silloin, kun tämä osavaltio on ollut Meksikon alla. Ja monet varmasti miettii, että okei, no mitä sitten tapahtui, kun nämä alueet luovutettiin Yhdysvalloille, koska näillä alueilla asui, paljon meksikolaisia. Eli sodan jälkeen siis solmittiin tämmöinen Guadalupe Hildangon sopimus, missä siis sovittiin, että nämä alueelle jäävät meksikolaiset saisivat automaattisesti Yhdysvaltojen kansalaisuuden ja että heillä olisi siis edelleen oikeus heidän omistamiinsa maihin. Eli periaatteessa ihan samat oikeudet kuin Näillä valkoisilla yhdysvaltalaisilla, jotka tulivat siis itärannikolta. Mutta varmasti arvata saattaa, että näitä sopimuksia aika kunnioitettu. Ja se sitten synnytti jonkin verran vihaa, turhautuneisuutta, katkeruutta ja koston kierteen. Ja yksi näistä kostajista oli Joaquin Murieta. Ja hänen legendaarinen tarinansa on niin romantisoitu, että on vaikea erottaa faktaa fiktiosta etenkin kun te kuulette tämän tarinan ja sen jälkeen kuulette, että tämä olisi niin innoittanut zorroa, niin alueella oli siis muitakin samannimisiä ihmisiä ja paljon, paljon rikollisuutta. Ja kun näitä asioita sitten on niin kuin sensaatio, soituu lehdissä ja muualla, niin siitä on syntynyt tämmöinen legenda. Ja tuohon aikaan 1800-luvun puolivälissä täällä Kaliforniassa asui myös Yhdysvaltojen alkuperäisheimoon, Cherokee-heimoon kuuluva John Rolling Ridge, jota voidaan siis pitää Yhdysvaltojen ensimmäisenä alkuperäiskansalaiskirjailijana. Ja hän on kirjoittanut teoksen Huokinista, joka todennäköisesti siis on eniten totuudenmukainen, joten hänen kirjoituksiinsa nojaamme tänään. No niin, eli Huokinin tarkka syntymäpäivä ei ole tiedossa, mutta on arvioitu, että hän on syntynyt joko 1829 tai 1830 luoteisen Meksikon alueella. Ja tämä Yhdysvaltojen ja Meksikon välinen sota siis romutti Meksikon talouden, joten tosiaan myös sieltä monet lähtivät Yhdysvaltojen puolelle etsimään parempaa elämää, etenkin jos kultaa löytyisi. Ja näin toimi siis myös Huakin, joka oli teini-ikäisenä mennyt naimisiin Rosa Feliz-nimisen tytön kanssa. Joten Huakin, Rosa ja heidän molempien veljensä muuttivat yhdessä Kaliforniaan, Sonoran alueelle, joka siis sijaitsee Pohjois-Kaliforniassa. Ja he siis hakeutuivat töihin näille kultakaivoksille, mutta nyt jo tässä vaiheessa vähemmistöksi muuttuneille meksikolaisille alkoi ilmetä sitten ongelmia. Ja yksi näistä Huokinin langoista pidätettiin, eli lanko, <laughs> brother-in-law, pidätettiin, kun häntä syytettiin valkoisen miehen kullan varastamisesta. Hänet laitettiin Stocktonissa sijaitsevaan vankilaan, mutta näiden vankiloiden ruuhkautuessa hän onnistui sieltä pakenemaan, jonka jälkeen hän tuli itse siihen lopputulokseen, että rehellinen työ ei kannata, ja hän keräsi ympärilleen niin kutsutun rosvokoplan. Ja tämä Rosvokopla siis ryösti ja murhasi ihmisiä, joihin he vain törmäsivät. He erityisesti tarketoivat siis kiinalaisia kaivosmiehiä, koska heillä ei useinkaan ollut aseita. Ja heistä ei myöskään välitetty, että jos niin kuin joku kiinalainen kaivosmies ryöstettiin ja tapettiin, niin se ei ollut Yhdysvalloille yhtä iso ongelma kuin esimerkiksi jonkun toisen. Yhdysvaltalaisen murha ja ryöstö. Niin he olivat, nämä kiinalaiset kaivosmiehet olivat aluksi todella helppo kohde tälle Rosvokoplalle. Mutta se ei riittänyt. Ja 5. syyskuuta vuonna 1850 tämä Rosvokopla päätti sitten iskeä John March-nimisen miehen karjatilalle, jolloin yksi karjatilalla ollut valkoinen mies murhattiin. Ja tästä, tämä herätti siis viranomaisten huomion. Viikkoa myöhemmin tämä samainen rosvokopla hyökkäsi sitten San Joseessa sijaitsevalle karjatilalle. Tuolla he sitoivat uhrinsa, irroittivat heidän päänsä ja polttivat ruumiit maantilan mukana. Helmikuussa 1851 he päättivät iskeä jälleen uuteen San Joseessa sijaitsevalle karjatilalle, mutta tämän karjatilan omisti tällainen alkuperäinen meksikolainen, joka oli siis asunut tuolla alueella ennen kuin Kalifornia liitettiin Yhdysvaltoihin. Eli hän oli ollut siellä kauan, todennäköisesti sukupolvien ajan. Ja hän oli siis valmistautunut siihen, että jos joku kehtaa hyökätä hänen mailleen. Ja vaikka tämä rosvokopla ja tämä karjatilan omistaja, heillä oli sama yhteinen kieli, niin mitään muuta yhteistä heillä ei ollut. Mutta tämä tilan omistaja pisti niin paljon hanttiin, että tämä Rosvo rosvokopla joutui vetäytymään vuorille. Tämän jälkeen he keskittyivät jälleen ryöstelemään yksinäisiä matkailijoita Sierra vuoristossa. Erityisesti yksilöitä, jotka vaikuttivat kantavan mukanaan enemmän kultaa kuin aseita. Ja koska tietenkään silminnäkijöitä tai todistajia ei haluttu jättää eloon, niin useimmiten nämä heidän ryöstämänsä ihmiset myös tapettiin siihen paikkaan. Huokin liittyi tähän rosvokoplaan sitten 1851 vuoden puolella, jolloin tämä meininki muuttui entistä verenhimoisemmaksi. He siis tosiaan ryöstivät ja murhasivat itärannikolta tulleita kullankaivajia, Meksikosta tulleita kullankaivajia, Kiinasta tulleita kullankaivajia, Kaliforniassa jo pitkään asuneita ihmisiä, siis täysin viattomia ihmisiä. Kuka tahansa, joka oli heille siis helppo kohde, menetti henkensä. Tällä Huokkinilla oli myös salasuhde Los Angelesissa asuvaan Anna Benidesiin, jonka luona hän viihtyi usein. Ja Huokkin sattui olemaan Los Angelesissa juuri silloin, kun tämä hänen lankonsa johtama Rosvo Kopla koki karvaan lopun. Koska jotkut heidän uhreistaan olivat päässeet pakenemaan, niin oltiin heidän jäljilleen päästy, jolloin heidät saarettiin ja teloitettiin siltä seisomalta. Ja tämä siis suututti Huokkinin, ja hän keräsi jäljelle jääneet rosvot, jotka olivat selvinneet tuosta saarrosta, ja todennäköisesti lisää jäseniä koplalleen, ja hän alkoi johtaa tuota rosvokoplaa uudestaan. Tammikuussa 1852 eräs hevosvaras sitten käräytti tämän Huokkinin ja hän kertoi viranomaisille, että Huokkin ja hänen ryhmänsä olivat varastaneet hevosia ja muuleja myydäkseen ne eteenpäin ja uhkapelatakseen voitot. Huokkin rakasti viinaa naisia ja uhkapelaamista. Pari kuukautta sitten tästä kärähdyksestä Huokkinin kopla sartoi tämän kilpailevan hevosvarasryhmän Willow Springsin alueella joka sijaitsee siis noin 140 kilometrin päässä Los Angelesista. Ja tuossa saarrossa ammuttiin kuoliaaksi yksi tämän toisen hevosvarasryhmän jäsen. Ja pari viikkoa myöhemmin Huokin sai sitten syytteet hänen murhastaan. Tähän aikaan ei järjestetty välttämättä mitään virallisia oikeudenkäyntejä, vaan syytetyt lynkattiin siltä seisomalta. Ja näin oli tarkoitus tehdä myös Huokinin kohdalla mutta hän onnistui pakenemaan ennen tämän kuoleman kuolemantuomion täyttöönpanoa. Toukokuussa 1852 tähän Huokkiniin johtamaan Rosvo-koplaan liittyy myös hänen 15-vuotias lankonsa Reis Feliz. He iskivät koronassa sijaitsevalle karjatilalle, mistä he onnistuivat hallimaan itsellensä noin 20 hevosta. Tämän jälkeen tämä kopla suuntasi 300 kilometriä pohjoiseen missä puolestaan heidät ryöstettiin toisen rosvokoplan toimesta. Tämä on Lillilänsi. Plus tämä muistuttaa mua jotenkin moderneista katujengeistä, jos katsoitte pari viikkoa sitten siitä kertovan videon. Huokkinin onneksi tämä toinen rosvokopla ei ollut yhtä verenhimoinen, joten he säästivät heidän henkensä. He varastivat tosiaan näiden miesten hevoset, ja sen lisäksi he varastivat heidän vaatteensa, jonka jälkeen nämä Huokkinin kopla sidottiin ja jätettiin sille tielleen. Ja lopulta, kun Huokin ja hänen miehensä onnistuivat irroittautumaan näistä köysistä, niin joutuivat he jatkamaan matkaansa alasti jalan. Tämähän oli vähän huonompi homma, koska Huokinin perässä oli niin viranomaiset kuin muutkin vihaiset karjatilalaiset ja rosvokoplat sekä ja Harry Love. Harry oli syntynyt Vermontissa 1810. Hän lähti merelle teini-ikäisenä ja löysi tiensä Teksasiin, mistä hän sai oppinsa lainvalvontaan. Hän palveli tässä Yhdysvaltojen ja Meksikon välisessä sodassa. Ja sodan jälkeen hän oli myös yksi niistä, jotka lähtivät etsimään kultaa Kaliforniasta. Kun kultaa ei löytynyt, niin hän vaihtoi uraa. Hänestä tuli Santa Barbaran sheriffi. Kunnes hän löysi todellisen intohimonsa ja alkoi toimia palkkionmetsästäjänä. Hän oli siinä erittäin hyvä. Joten kun hän saavutti alias Perseisen Huokkinin joukot Pohjois-Kaliforniassa, onnistui hän saamaan yhden heistä kiinni, Pedro Gonzalesin. Hänen oli tarkoitus viedä Pedro Los Angelesiin tuomittavaksi, mutta Pedro onnistui ilmeisesti jonkun vessapysähdyksen aikana pakenemaan, jolloin Henry Love omien sanojensa mukaan kamppaili hänen kanssaan ja ase vahingossa laukesi tämän päähän. Paljon aseita laukeili vahingossa tähän aikaan. Kun Huokin ja hänen miehensä olivat lopulta löytäneet vaatteet itselleen, niin osallistuivat he lähes välittömästi taas jälleen murhaan. Tällä kertaa he murhasivat Joshua Bean-nimisen miehen, ja kuten Villinlännen tarinoihin kuuluu, niin myös Joshuan ja hänen veljensä Ray Beanin tarinat ovat hyvin värikkäitä. Molemmat olivat tällaisia oman käden oikeudella toimivia poliittisia hahmoja, Ray piti jötä Texasissa, kun taas hänen veljensä Joshua oli sotaveteraani sekä San Diegon ensimmäinen pormestari. Hän oli niin korruptoitunut, että hän myi San Diegon kaupungin talon itselleen, niin kuin hän yksityisti valtion omaisuutta, tosta noin vaan. Joshua oli muuttanut Los Angelesiin vuonna 1851, ja muistakaa, että Los Angeles oli tässä vaiheessa hyvin pieni kylä, täällä asui noin 1600 ihmistä verrattuna, että nyt tämä on tämmöinen jättimäinen metropolia-alue, missä asuu noin 13 miljoonaa ihmistä. Mutta 34-vuotias Joshua oli siis avannut Los Angelesissa veljensä tapaan tällaisen pienen salunan ja pomppi niin sanotusti pesästä pesään teini-ikäisestä vaimostaan huolimatta. Tämähän aiheutti heidän välilleen aika paljon kitkaa ja erään Legendan mukaan erään humalaisen riidan seurauksena Joshuaista tuli hyvin väkivaltainen 13 vuotiasta vaimoaan ja lapsensa äitiä kohtaan. Ja tämän legendan mukaan Huokin olisi sitten ollut tuolla Los Angelesissa silloin ja nähnyt tämän tapauksen, jonka seurauksena hän olisi pistänyt kuulan tämän Joshuan rintaan. Tämä on siis vain yksi versio tapahtumista. Ei ole sataprosenttista varmuutta, mitä tässä todella on tapahtunut, mutta musta tuntuu, että tämä on yksi näistä legendoista, jotka on vaikuttanut Sorron tarinaan. No tämä Joshuan veli Ray ei sitten tästä kauheasti innostunut, vaan hän matkusti Texasista Los Angelesiin, liittyi Los Angelesin viranomaisiin saadakseen veljensä murhaajan kiinni. Ja ensin tästä siis epäiltiin tätä Huokinin 15 vuotiaista lankoa Reyes Felicia, joka siis lopulta hirtettiin kahden muun meksikolaisen kanssa ilman oikeudenkäyntiä. Joulukuussa 1852 San Andreaksen kultakaivostyöntekijät olivat palaamassa joulunviettoon töistään, minkä varjolla Huokin ja hänen rosva pääsivät ryöstelemään useita yrityksiä ja pakenemaan saaliinsa kanssa. Vain pari päivää myöhemmin eräs yksinäinen matkamies, Edward Cameron, tuli murhatuksi, ihan muutaman kilometrin päässä siitä, mistä Huokkin ja hänen koplansa olivat ryöstelleet yrityksiä. Ei ole varmuutta, että kuka tämän Edwardin todellisuudessa tappoi, mutta silminnäkijöiden mukaan se oli kopla meksikolaisia ryöstelijöitä. Mies nimeltä Henry Angel oli perustanut tällaisen kauppapaikan tai kauppa-aseman nimeltä Angel's Camp, mikä sijaitsee siis hieman San Andreaksesta etelään tämän kauppapaikan paikalla on tällä hetkellä sama niminen kaupunki. Ja lähellä oli myös toinen, ehkä enemmän meksikolaisille suunnattu kauppapaikka nimeltä Yakik Camp. Ja nämä kauppapaikat olivat Huokinin vakkaripaikkoja vierailla. Ja tuolla alueella hän oli jälleen alkanut tarketoimaan näitä kiinalaisia kaivosmiehiä, koska hän yritti pitää matalaa profiilia ja tosiaan <kiloilla> kiinalaiset kaivosmiehet eivät herättäneet niin paljon huomiota mutta isommat voitot tulivat usein valkoisilta miehiltä, joten pian Huokkinin toiminta alkoi herättää niin paljon huomiota, että sheriffi jouduttiin kutsumaan paikalle San Andreaksesta. Ja ilmeisesti tämä sheriffi ja hänen joukkonsa olivat onnistuneet jäljittämään Huokkinin ja hänen miehet, mistä seurasi siis aivan silmitön luotisade, mutta ihme ja kumma, kukaan ei menettänyt henkeään tuossa. Huokin Pakeni ja pian tuolta ja Kick Campilta tehtiin ilmoitus, että Huokin oli osallistunut valkoisen miehen murhaan siellä, jolloin sheriffi lähti hänen peräänsä sinne toiselle kauppapaikalle. Tällä kertaa he onnistuivat nappaamaan yhden Huokinin Rosvokoplan jäsenistä Big Billin, jonka he siis välittömästi hirttivät. Tämän jälkeen Huokin lähti taas karkuun ja siirtyi sinne Angels Campiin. Sheriff seurasi heidän perässään, mistä he saivat toisen koplalaisen hirtosilmukan päähän. Tämän jälkeen sheriffi vielä palasi sinne kick Campille ja poltti sen maantasalle, ettei Huokin voisi piilotella enää siellä. Mikä on silleen, thanks. Kiitos, että pilasitte mun bisnekset. Ja vaikka Huokkin oli tässä vaiheessa hyvin etsitty mies, niin se ei heitä hidastanut. He jatkoivat edelleen ihmisten ryöstämistä ja murhaamista vielä helmikuussa 1853. Kopla siirtyi lähemmäs Josemitea, Tulumnen kuntaan, missä he sitten ryypiskelivät ja uhkapelasivat niin innokkaasti, että Huokkin oli aivan humalapäissään kertonut hyvin arkaluontoista tietoa jossain pokeripöydässä niin, että hänen Rosvokoplansa jäsenet olivat joutuneet raahaamaan hänet pois. Sillä kerro, missä meidän kulta ja kaikki muut piilopaikat on. Tämän jälkeen Huokki otti toisen riskin ja päätti käväistellä Los Angelesissa, todennäköisesti tapaamassa tätä hänen rakastajatartaan. Samalla reissulla hän päätti varastaa hevosia San Bernardidossa sijaitsevalta kenraali Don Andreas Pikolta. Ei tiedetä, tiesikö huokin tarkalleen, keneltä nämä hevoset hän päätti pölliä. Sillä tämä kenraali Piko oli toiminut myös Yhdysvaltojen ja Meksikon sodassa, missä hän oli käynyt läpi melkoiset taistelut. Ja tämä Piko ei ollut sellainen henkilö, jota kukaan olisi halunnut suututtaa. Hän lähetti yhden hänen karjatilansa lehmipojista Huakinin perään, joka välitti viestin, että tässä leikitään nyt tulen kanssa ja olisi parempi, jos palauttaisit ne hevoset. Tämä kertoo hyvin paljon, miten pelätty hahmo tämä oli, koska Huokin ymmärsi yskän ja palautti suurimman osan hevosista. Hän piti itsellään muutaman, koska sanoi tälle lehmipojalle, että nämä ovat täysin välttämättömiä hänelle ja hänen miehilleen, mutta kaikki muut hevoset hän kyllä palauttaa. Mutta kalifornialaiset olivat tässä vaiheessa siis todella kyllästyneitä tähän Huokkinin ja hänen joukkojensa aiheuttamaan terrorismiin alueella joten 11. toukokuuta vuonna 1853 Kalifornian kuvernööri päätti pistää sitten pystyyn tällaisen California Rangers, eli siis Kalifornian poliisivoimat, joiden missiona oli puhdistaa Kalifornia näistä viidestä huokkinista. Ja tämä nimitys johtui siitä, että tähän huokkinin ryhmään kuului muitakin huokkinimisiä miehiä. Se oli hyvin yleinen nimi tuohon aikaan. Ja heitä oli myös täällä Kaliforniassakin muitakin ryösteleviä huokkineita, jotka ei välttämättä edes kuulunut tuohon samaan rosvokoplaan. Se on, se on todella sekavaa. Ja kuka olisikaan ollut parempi saalistamaan näitä huokkineita kuin itse palkkiometsästäjä Henry Love? Henrystä tehtiin näiden uusien poliisivoimien kapteeni, mutta Huokkin oli haistanut uhkan ja vetäytynyt salaiseen piilopaikkaan. Joten heidän etsintänsä kesti kauemmin, mitä todennäköisesti tämä Henry ja hänen joukkonsa olivat odottaneet. He onnistuivat saamaan kuitenkin kiinni yhden Huakinin langoista, jolle luvattiin siis vapaus, jos hän kertoisi Huokkinin salaisen piilopaikan. Ja hän suostui tähän. Ja tuon jälkeen tämä Henryn komentama joukko, poliisivoimat, lähtivät San Juan Bautista eteläänpäin, missä tämä Huokkinin salainen piilopaikka ei ollut. Mutta tämä Henry oli hyvin fiksu ja hän halusi näyttää siltä, että he lähtivät väärään suuntaan harhauttaakseen mahdollisesti Huokkinin joukkoja, jotka tarkkailivat heitä etäältä. Ja vasta kun yö oli laskeutunut, niin he palasivat takaisin kävelemäänsä reittiä ja ottivatkin suunnakseen kaakkoisen Kalifornian. Lopulta he saapuivat määränpäähänsä, eli Huokkinin salaiseen piilopaikkaan, joka sijaitsi Kantua-kanjonilla. Ihan ensimmäiseksi tuonne kanjonille päästyään he löysivät satojen hevosten lauman, jossa oli siis joukossa niin varastettuja hevosia kuin todennäköisesti myös ihan villihevosia. Ja näitä hevosia hoiti tällaiset niin kutsutut mustangin metsästäjät, jotka siis hoitivat myös näitä Huokkinin varastettuja hevosia. Ei ole varmuutta, kertoivatko he näille viranomaisille minne suuntaan mennä tästä, mutta Henry ja hänen joukkonsa menivät syvemmälle tuonne kanjoniin, mistä he lopulta löysivät pienen leirin, joka kuului Huokkinille ja hänen joukoilleen. Jälleen kerran. Täyttä varmuutta tapahtumista ei ole, mutta ilmeisesti nämä viranomaiset olivat hiljaa piirittäneet tämän leirin ja hyökkäsivät sinne ja onnistuivat ottamaan kiinni muutamia rosvokoplan jäseniä. Huokkinia ei kuitenkaan näkynyt. Tämä 6-8 hengen rosvokoplaa oli auttanut Huokkinia lähtemään karkuun, mutta ratsastaessaan jokea ylös kaksi sheriffiä, John White ja Bill Henderson, onnistuivat saavuttamaan hänet ja he ampuivat Huokkinia kohti osuen tätä selkään, jolloin tämä tipahti ratsunsa kyydistä. Tästä huolimatta, Huokkin oli noussut ja yrittänyt karkuun juosten, jolloin Henderson ampui uudestaan ja tällä kertaa hän osui Huokkinia rintaan. Legendan mukaan Huokkin olisi kääntynyt ampujiaan kohti, huutanut Espanjaksi älkää ampuko, olen jo kuollut, jonka jälkeen hän olisi kaatunut maahan. päästä päästähän tosiaan oltiin luvattu palkkio. Joten tämä pää irroitettiin ja upotettiin brändiin, jotta se säilyisi paremmin matkan ajan. Ei mitään hajua, mitä lopulle hänen ruumiilleen tehtiin. Varmaan jätettiin sinne. Ja kun tämä kapteeni Henry laavo oli sitten tämän pään avulla saanut kerättyä palkkionsa, joka oli tälle koko hänen joukolleen yhteensä 6000 dollaria, se on nykypäivän rahassa arviolta noin 230 000 dollaria, että Huokkinin pää oli aika arvokas. Mistä johtuen siis tämä Henry Law päätti ottaa tämän pään vielä mukaansa ja lähteä sen kanssa kiertueelle ympäri Yhdysvaltoja. Ja hän siis rahasti utelialta ihmisiltä, jotka halusivat nähdä tämän pahamaineisen rikollisen pään. Tämä pää päättyi lopulta San Franciscoon, missä se joko tuhottiin tai se tuhoutui vuoden 1906 katastrofaalisessa maanjäristyksessä. Toki on olemassa myös tarinoita, että Huokkin ei itse asiassa kuollutkaan tuona päivänä, vaan tämä kapteeni Henry Love olisikin vaan ottanut jonkun random meksikolaisen pään ja esitellyt sen niin Huokkinin päänä, koska Huokkin on todellinen sankari meksikolaisten keskuudessa. Ja tuonne Cantua Canyonille on siis ihan pystytetty tämmöinen muistomerkki, missä kerrataan kapteeni Henry Lawin tappaneen Huokkinin 25. heinäkuuta vuonna 1853. Ja ymmärtääkseni vuosittain siellä järjestetään jonkinnäköinen tilaisuus Huokkinin muistolle. Kun tämä kapteeni Henry Law sitten itse siirtyi ajasta ikuisuuteen, rähisevänä alkoholistina, 57-vuotiaana, kirjoitettiin tämä kyseinen väite myös hänen hautakiveensä. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin tästä on olemassa niin monta eri versiota, ja esimerkiksi yhden version mukaan Huokkinin vaimo ja koko perhe oltaisiin murhattu, minkä vuoksi hänestä tuli kostonhimoinen sankari, joka suojeli heikoimpia ja taisteli sortoa vastaan. Se ei ole totta. Se on aika mustavalkoinen tarina myös. Ja tämmöinen historiaitsija, John Boessenecker, on siis kirjoittanut tämmöisen esseen nimeltä Kalifornian lainsuojattomat, sosiaalisia rosvoja vai sosiopaatteja. Ja tuossa esseessä on myös kohta Huokkinista, mistä John kirjoittaa siis näin. Syyt meksikolaisten talonpoikien ryöstelyyn ovat monimutkaisia. Rikollisuus ja väkivalta olivat yleisiä Kaliforniassa 1850-luvulla. Murhien määrä oli paljon korkeampi kuin nykyään, Kultaryntäyksen aikainen yhteiskunta oli rauhaton ja joukot kunnianhimoisia nuoria miehiä tulivat Kaliforniaan jättäen taakseen perheensä ja merkittävimpänä äitinsä, siskonsa, vaimonsa ja rakkaansa. Naisten läsnäolo yhteisössä vaikuttaa vahvasti rauhoittavasti epäsosiaaliseen mieskäyttäytymiseen. Naisten vähyys oli ehkä yksi tärkeimmistä syistä väkivaltaiseen rikollisuuteen länsirajalla. Kulttuurin kehitys mahdollisti jokaisen miehen kantaa kuusinkertaista tulivoimaa kotelossaan ja tuon ajan karkea sosiaalinen ilmapiiri vaati miehiä vastaamaan loukkauksiin tappavalla voimalla. Aseiden ja alkoholin helppo saatavuus loi reseptin teurastukselle. Kun ihmishenki oli niin halpaa, ei ihme, että jotkut miehet eivät pitäneet omaansa arvossaan. Valtaustarkoituksiin kohdistuneet hyökkäykset, ryöstöt, maantierosvaus ja karjavarkaudet olivat yleisiä kultaryntäyksen aikana. Monet nuoret miehet, jotka tulivat kaivosalueille, olivat luonteeltaan seikkailuhalusia ja ehkä hieman uhkarohkeita. Useimmat heistä olivat kultakuumeen, ellei jopa ahneuden vallassa, eikä suurin osa heistä edes koskaan rikastunut. San Quentinin vankilarekisterit Kalifornian valtion arkistossa osoittavat, että miehet monista roduista ja kansalaisuuksista kääntyivät rikollisuuteen vuoden 1850 jälkeen. Yhteiskunnan pohjalla tai sen lähellä olivat köyhimmät meksikolaiset, ja paha veri amerikkalaisten ja meksikolaisten välillä oli sekoittunut Meksikon ja Yhdysvaltojen sodan aikana. Monet angloamerikkalaiset pitivät hispaaneja edelleenkin vihollisina. Rasismi, jota ruokki tietämättömyys ja uskonnollinen suvaitsemattomuus, oli ajanhenki. Monet hispaanit ajettiin pois kaivoksilta julmien anglojen toimesta ja joskus heitä ruoskittiin ja hirtettiin ilman mitään oikeudenkäyntejä. Heiltä evättiin mahdollisuus ansaita elantonsa, joten ei ole yllättävää, että lukuisat hispaanit kääntyivät ryöstelyyn ja karjavarkauksiin. Vaikka näiden hispaanien ahdinko ansaitsee varmasti myötätuntoa ja ymmärrystä, Näkemys, että Joaquin Murrieta olisi ollut vallankumouksellinen tai jollain tasolla jaloryöväri, ei kestä lähempää tarkastelua. Hänellä näyttää olleen magneettinen persoonallisuus ja vahvat johtajuusominaisuudet, jotka houkuttelivat seuraajia ja tukijoita. Murrieta ei kuitenkaan ollut sosiopaatti. Epäilemättä hänellä oli kaunoja angloamerikkalaista yhteiskuntaa kohtaan, mutta tosiasiat osoittavat, että häntä motivoi enemmän toive ryöstää ja hyötyä, kun halu auttaa lähimmäistään. On runsaasti todisteita, että hän oli opportunistinen varas, joka yleensä saalistaa viattomia uhreja joskus mukaan lukien muita hispaaneja. Ja tämä oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen näkökulma, koska mulle ei itselleni ole tullut ikinä mieleenkään, että naisten läsnäololla olisi minkäännäköistä näköistä vaikutusta miesten väkivaltaiseen käyttäytymiseen. Mutta nyt kun mä mietin sitä, mä olen silleen, että no, okei. Okay. Kai siinä on jotain järkeä. Vai mitä mieltä te olette? Ja sitten toki tuo sorretun vähemmistön aspekti. Kaliforniassa meni tuolloin läpi monia syrjiviä lakeja. Esimerkiksi kaikkien ulkomaalaisten piti maksaa vero, jos he halusivat yrittää etsiä kultaa. Se oli kolme dollaria kuussa, mikä nykypäivän rahassa on noin 750 dollaria. Eli ei mikään pikkuraha. Sen lisäksi Kalifornian lakikirjoissa on siis, merkintä, että kaikki ei-valkoiset haluttiin häätää Kalifornian alueelta. Eli siis kun puhutaan ulkomaalaisista, niin sillä tarkoitettiin ulkomaalaisia, joista näkyi ulospäin, että he ovat ulkomaalaisia. Eli irlantilaiset ja saksalaiset maahanmuuttajat olivat ihan ok, se kelpasi, mutta värilliset ei. Heihin pätivät nämä syrjivät lait. Joten todennäköisesti ainakin joidenkin kohdalla nämä tällaiset Elämää vaikeuttavat lait ajoivat nämä ihmiset rikollisuuteen. Mutta sitten pitää muistaa, että tuohon aikaan oli myös ihan pa yhtä paljon valkoisia rikollisia. Eli ovatko nämä asiat korrelaatiossa? En osaa sanoa. Ensimmäinen Zorro ilmestyi vuonna 1919. Johnson McCulley oli kirjoittanut novellin The Curse of Capistrano, missä siis Zorro esiteltiin ensimmäisen kerran on epäilty, että hän on ottanut tähän jonkinnäköisiä vaikutteita Huakin ähm, Murietasta ja samaan aikaan toimineesta Salomon Pikosta, koska Zorron tarinahan on sellainen, että hän on tämmöinen rikas aristokraatti, joka elää kaksoiselämää. Hänet tunnetaan kostajana, joka puolusti köyhiä ja vastusti sortajia, mutta kuten tästä tämän päivän tarinasta huomattiin, niin se ei ehkä ollut, se, tämä, tausta taustatarina ei ehkä pätenyt Huokkiniin. Niin ja tämä Solomon Piko, joka toimi samoihin aikoihin kuin Huokin, niin hän oli siis tämän kenraali Don Andreas Pikon serkku. Eli tämä, jolta Huokin yritti ryöstää hevosia, mutta joutuikin palauttamaan ne. Mutta mä uskon, että enemmänkin, että Batman on saanut vaikutteita Zorrosta niin kuin tarinana. Mutta ihan lopuksi vielä puhutaan kullasta, koska karja ja hevoset eivät olleet ainoa, mitä Huokin ryösti. He ryöstivät myös todella paljon kultaa. Ei uskota, että Joaquin olisi onnistunut tuhlaamaan kaiken kultansa, minkä hän oli ryöstänyt, joten on paljon legendoja ja tarinoita, että hän olisi piilottanut sen jonnekin Kaliforniaan, mahdollisesti lähelle Shasta-vuorta tai ehkä jopa Hollywood-kukkuloille ennen kuin siitä alueesta tuli Hollywood. Ken tietää. Aaretta ei olla koskaan löydetty, mutta on ihmisiä, jotka uskovat sen jonain päivänä vielä löytyvän. Ja tähän päättyy Huokin Murrietan Legendaarinen tarina, joka teki taas jälleen Kaliforniasta vähän jännittävämmän paikan asua. Kiitos kun katsoit. Huomenna tulee viimeinen podcast-jakso tästä kesäpodcastista, jota olen siis pitänyt. Toivottavasti olette nauttinut siitä. Tiedän, että sille on ollut paljon kuuntelijoita, mutta tosiaan en pysty tekemään sitä rinnakkain videoiden ja töiden kanssa. Yksinkertaisesti mulla ei vaan riitä siihen aika. Toivottavasti saan jatkettua sitä podcastia joskus tulevaisuudessa. Kertokaa ihmisessä, mitä olette pitänyt siitä ja mitkä on ollut teidän lempijaksoja. Olisi tosi kiva kuulla. Ja pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta ja ihanaa alkavaa syksyä. Tästä se taas lähtee. Nyt se on mun puolesta. Moi moi.